Sulje silmät, rentoudu, rauhoitu. Kun tiedostat oman hengityksesi, ala hengittää rakkautta koko olemukseesi. Rauhallisesti omaan tahtiin, oman hengityksen myötä, rakkaus sydämessäsi leviää koko olemukseesi. Ja yhdistyt rakkauteen universumista, kosmisesta sydämestä, tämän universumin sydänsakrasta. Ja vain olet, hengität ja rakkaus lisääntyy koko olemuksessasi. Aisti maa alapuolellasi, juurilla, maatähdellä, jalkapohjien avulla. Tiedostat maan energian, maan voiman, rakkauden, jota saat maasta. Olet maatähtisakralla ja juurillasi yhteydessä maahan koko ajan. Aisti yhteys, maan energia, maan sydämen syke. Tiedät, tunnet, että olet täysin maadoittunut. Valo ympärilläsi alkaa muuttua. Yksisarvisia saapuu luoksesi. Niitä tulee 2, 3 tai useampia. Ja niiden värähtely vaikuttaa omaan olemukseesi. Aurasi alkaa täyttyä korkeammalla värähtelyllä. Ja alat tiedostaa myös sen yhteyden, joka sinulla on aina alkulähteeseen. Oman antakarana-siltasi, yhteytesi sieluusi, monadiisi, lähteeseen. Lähteen kultainen ja valkoinen valo virtaa ylläsi ja ympärilläsi, täyttämään koko olemustasi. Valo täyttää olemuksesi, loistaa sydämestäsi, koskettaa myös yksisarvisia ympärilläsi ja virtaa kauttasi myös maahan. Yksisarviset pitävät sinua suojaavassa valossaan ja alkavat nostaa värähtelyäsi yhä enemmän. Pyydä niitä suuntaamaan valonsa siihen, mitä et pysty tai halua antaa anteeksi. Se voi olla jotain ihan pientä tai suurta tai jotain, mitä et ehkä edes tiedosta. Mutta se voi pitää sinua jumissa, tukkia omaa tietäsi korkeampiin värähtelyihin. Anna yksisarvisten tuoda energiaansa
siihen mitä voisit antaa anteeksi, jos näkisit kaiken korkeammasta näkökulmasta. Se voi liittyä omaan elämääsi tai maailmaan yleensä. Ei ole väliä, tiedätkö sen. Anna vain yksisarvisten tuoda energiaansa siihen. Ja pyydä sitten yksisarvisia suuntaamaan energiaansa siihen, mitä et anna anteeksi itsellesi. Se voi olla taas jotain pientä tai isompaa, katumusta, syyllisyyttä, jotain mitä pitäisi. Ei ole väliä miettiä sitä. Vain pyydä yksisarvisia suuntaamaan energiaansa siihen, mitä et anna anteeksi itsellesi. Nyt se, mikä on pitänyt sinua jumissa, anteeksi antamattomuus tai katumus tai joku vastaava, sen energia on muuttunut vähän tai enemmän ja värähtelysi on kohonnut. Yksisarviset suuntaavat energiansa, valonsa, nyt sielutähteesi. Se on noin 0,5 metriä tai vähän enemmän pään päällä. Anna niiden työskennellä sielutähtesi kanssa. Avaa sielutähtesi yksisarvisten valolle. Ja ne alkavat lähettää energiaa, valoa, armoa, puhtautta, iloa, totuutta, korkeita värähtelyjä sukulinjaasi, esi-isille. Voit ehkä nähdä, miten isän ja äidin puoleiset isovanhemmat, heidän vanhempansa ja isovanhempansa, kaikki leviävät kuin valoverkko sielutähdestä eteenpäin. Ja miten yksisarvisten valo leviää aina vain laajemmalle. Tuoden armoa, anteeksi antamusta, totuutta, korkeaa värähtelyä kaikkialle. Kun oma sukulinjasi esi-isien verkosto on korkeammassa värähtelyssä, se vaikuttaa sinuun, tähän päivään, läheisiisi ja tästä eteenpäin. Ja nyt yksisarvisten energia alkaa suuntautua omaan menneisyyteesi. Sielutähdestäsi on yhteys menneisiin elämiisi,
tällä planeetalla ja universumissa kaikkialla, missä olet ollut. Vain salli yksisarvisten energian, armon, rakkauden, totuuden virrata omaan menneisyyteesi, menneisiin elämiin, kaikkialle, missä olet ikinä ollut sielun matkallasi. Voit ehkä aistia vaikutuksen jo heti omassa olemuksessasi, tai voit vain olla tässä yksisarvisten valossa, antaa niiden työskennellä menneiden elämien kanssa. Yksisarvisten energia vaikuttaa tähän päivään. Kaikki, mitä olet menneisyydessä, menneissä elämissä kokenut, on omassa olemuksessasi. Ja sen värähtely on kohonnut. Ja esiin alkaa nousta viisautta, tietoa, taitoa yhä enemmän. Kaikkea sitä, mitä olet koonnut tätä elämää ja tulevaa varten. Yksisarviset ovat ympärilläsi ja voit antautua niiden energialle, ottaa vastaan rakkautta ja valoa ja armoa, jota ne lähettävät olemukseesi. Et voi ansaita armoa, et voi selittää sitä, et käydä kauppaa. Voit vain ottaa sen vastaan. Avautua rakkaudelle, valolle ja armolle. Antaa sen täyttää koko olemuksesi. Yksisarvisten energia alkaa vähitellen hiipua. Ne ovat edelleen ympärilläsi. Ja saat suojaavan valokuplan niiltä, suojaamaan kirkastunutta, kohonnutta auraasi, loistavaa valokehoasi. Kiitä yksisarvisia kaikesta energiasta, kaikesta työskentelystä energiasi kanssa. Tiedosta oma sydämesi kirkas valo. Tiedosta kehosi, yhteytesi maahan. Olet yksisarvisten valossa, maadoittunut yhteydessä lähteeseen. Ala liikutella kehoa, hengitellä syvempään ja palaa täysin takaisin tähän todellisuuteen, normaaliin tietoisuuteen ja ole avoin kaikelle, mikä on muuttunut, sille, mikä nyt on eri lailla.